Haluaisitteko te hankkia itsellenne Rubikin kuutio, mutta ette ole aivan vakuuttuneita siitä, että minkä takia teidän pitäisi hankkia tämmönen Speedcube tämmöisen tavallisen marketista hankitun Rubik's-brändin sijaan? Jos toi mun kuvailema tilanne osuu teihin, tai haluatte muuten vaan tietää, että miten tämmönen markettikuutio eroaa oikeasta Speedcubesta, niin olette tullut ihan oikeaan paikkaan. Tässä videossa nimittäin käsitellään, että mitä eroa näillä on. Lähdetään eka liikkeelle siitä, että mitä eroa näillä kuutioilla nyt ulkoisesti on ja mitä me voidaan heti havainnoida. Eli meillä on tänään vertailussa Rubik's brand, mikä on ostettu jostakin marketista, ja tämmöisen hinta on kaupassa noin 20 €. Ja kuutiostoiden valikoimasta löytyvä RS3M 2020 maksaa 9,99 €. Eli tää on puolet halvempi kuin tää marketista ostettu Rubik's brand. Jos me nyt laitetaan nämä kuutiot vierekkäin, niin ihan ekana me havainnoidaan semmonen asia, että tässä Rubik's brändissä on tämmönen musta pohjaväri. Ja tämän mustan pohjavärin päälle on vaan laitettu nämä värit, mitkä on oikeasti olennaisia tässä Rubikin kuutiossa. Ja sitten tässä Speedcubessa meillä ei ole tuota mustaa pohjaväriä ollenkaan, eli näiden palojen värien havainnointi on huomattavasti helpompaa kuin tässä Rubik's brändissä. Toinen ero, mikä me melkein heti huomataan, on näiden kuutioiden kulmikkuus. Eli tässä Rubik's brändissä meillä on tosi kulmikkaat nämä kaikki palaset, ja tässä RS3M 22 meillä on pyöristetty näitä kaikkia palasia, mikä helpottaa kääntelyä. Ja mihin tämä kuutioiden kulmikkuus nyt sitten käytännössä vaikuttaa, niin klassinen esimerkki on corner cut. Eli tosiaan, jos tämä palat on tosi kulmikkaita, niin jos tämä kuutio ei ole tavallaan ihan täysin linjassa näiden sivujen kanssa, niin tämä ei välttämättä käänny ollenkaan tai vähintäänkin se tökkii jonkin verran. Eli jos me pikkusen käännetään tätä sivua ja yritetään kääntää tätä kuutiota, niin tämä jää tosi helposti jumiin ja tämä ei niin kuin välttämättä käänny ollenkaan ennen kuin tämä kuutio on täysin linjassa näiden muiden sivujen kanssa. Ja sitten jos tätä Rubik's brändiä verrataan tähän RS3M:ään, niin jos tässä kääntää tätä yläsivua ja sen jälkeen kääntää täältä oikealta, niin tämä kääntyy ihan täysin moitteetta ilman minkäännäköistä tökkimistä. Ja sitten kun ruvetaan harrastamaan speedcubingia ja oikeasti nopeusratkomaan, niin tämä kääntyvyys korostuu entisestään. Eli tätä kuutiota mä voin käännellä todella nopeasti ilman minkäännäköistä ongelmaa. Mutta heti jos me ruvetaan kääntelemään tätä Rubik's brändiä, niin tämä vähän tälleen tökkii koko ajan, joka sitten vaikuttaa lopulliseen aikaan tässä Rubikin kuution ratkaisussa. Ja toinen vähän ehkä sivuseikka on myös tämä lähtevä ääni tästä kuutiosta. Eli tosiaan tämä on paljon hiljaisempi tämä Speedcube kuin esimerkiksi tämä kaupasta ostettu Rubik's brändi. Eli tästä kuuluu aivan järkyttävä meteli ja todennäköisesti te ette kuule mun puhetta hirveän hyvin tän yli. Ja sitten päästään ehkä kaikista isoimpaan eroon tämmöisen marketti- ja Speedcuben välillä, ja se on tosiaan magneettisuus. Eli näissä Speedcubeissa melkein kaikissa on nykypäivänä magneetit, jotka helpottaa tätä kuutiota pysäyttämään näitä käännöksiä tavallaan oikeaan kohtaan ilman, että tälle itse corner cutille edes tulee mitään tarvetta. Eli tosiaan nopeasti käännellessä niin tämä kuutio aina pysäyttää sen just oikeaan kohtaan ja se pehmentää tätä kuution kääntelyä todella paljon. Toisin kuin tässä Rubik's brändissä, niin vaikka tämä olisi kuinka lähellä tuota palaa, niin se saattaa silti jäädä jumittamaan jotenkin pikkusen noihin muihin paloihin. Ja ei ole mitään magneetteja, mitkä auttaisi tässä. Ja nyt kun ollaan noista ulkoisista seikoista päästy eroon, niin voidaan hypätä tänne sisätarkasteluun. Eli tosiaan tässä mulla on nyt tuo Rubik's brändin reunapalanen ja RS3M reunapalanen. Ja voidaan heti huomata, että tässä on jo ihan ensisilmäyksellä merkittävä ero. Ja niin kuin näissä kuutioissa ulkopuolella niin huomattiin toi kulmikkuusero, niin tää sama ero huomataan myös sisäpuolella. Eli tosiaan tässä Rubik's brändissä tää sisäosakin on todella paljon tämmönen kulmikkaampi. Ja tässä on tämmöiset ylimääräiset härpäkkeet tässä palan sivulla, mitä tässä RS3M:ssä ei vaikka ole ollenkaan. Ja no, luonnollisesti kaikki ylimääräinen osa ja kaikki ylimääräiset ulokkeet niin hidastaa tätä kuutiota ja tekee sen kääntelystä epämukavaa. Sitten jos me verrataan tätä edge-palasta tämän kulmapalasen kanssa, niin nämä melkein jopa tuntuu siltä, että näitä ei ole tehty yhteen sopivaksi. Eli tämä on jotenkin todella outo tämä tavallaan muotoilu ja yhteensopivuus näissä paloissa. Että ne menee kyllä yhteen, mutta tosiaan tässä on tätä ylimääräistä kulmikkuutta, mikä tökkii tässä kuutiossa aika paljon. Ja vastaavasti, jos me verrataan tähän RS3M:ään, niin nämä palat sopii todella hyvin toisiinsa. Ja tosiaan ei tarvita mitään ylimääräisiä härpäkkeitä pitämään näitä paloja toisissaan kiinni. Ja nämä palat pysyy myös tällä kuutiossa aivan mahtavasti kiinni. Ja sitten jos verrataan vielä näitä reunapalasia,
Niin tosiaan tässä Rubix Brandissähän tää on täysin tyhjä tää reunapalanen. Ja sitten tässä RS3M:ssä niin meillä on tämmöisen virtaviivainen muotoilu, mikä helpottaa tämän kuution kääntelyä. Ja nämä lovet tässä palasessa auttaa myös sitten noiden silikonilubeen leviämistä tonne kuutioon paremmin. Ja se sitten taas pehmentää kuutiota. Tällaisessa RS3M:ssä, jos lähdetään levittelemään noita jotain liukasteita ja öljyjä ja muita tonne kuutioon, niin nehän menee kaikki vaan tänne palan sisälle, eli ne ei tee käytännössä yhtään mitään, eli kuution huoltaminen on erittäin vaikeaa. Kulmapaloissa ei ole ihan niin paljon eroa, mutta merkittävin ero näissäkin on tää, että tässä RS3M:ssä tää varsi on todella paljon pidempi kuin tässä Rubix Brandissä, ja toi varren pituus käytännössä vaikuttaa siihen, että miten paljon näillä yksittäisillä paloilla on tilaa liikkua tuolla kuutiossa, eli miten paljon toi kuutio antaa myöden, ja tosiaan kaikki periksi anto tällä kuutiolla niin helpottaa sitä kuution kääntelyä. Sitten jos otetaan vielä näiden kuutioiden ytimet vertailuun, niin on melko sanomattakin selvää, että jos tänne kuutioon tunkee tämmöisen golfpallon kokoisen ytimen, niin niillä paloilla ei ole ihan hirveän paljon varaa liikkua siellä. Toisin kuin tässä Speedcuben koressa, niin tämä kore on hyvin minimalistinen ja tosiaan antaa paljon tilaa noille paloille liikkua tuolla sisällä ilman, että ne rupeaa tökkimään ja hinkkaamaan toisiaan vasten liikaa. Sitten vielä viimeisenä erona on Speedcube ja Rubix Brandin kustomoitavuus. Eli Speedcubesta lähtee nämä center capit todella helposti pois. Ja tätä mekanismia pystyy täältä säätelemään kaikkea jousenpainetta ja tämän kireyttä ja kaikkea muuta vastaavaa. Kun tässä Rubix Brandissä ei sitten taas ole oikein minkäännäköisiä säätömekanismeja. Ja tosiaan tässä ei ole ainakaan mitään helppoa tapaa päästä edes tuohon perusruuviin käsiksi, joka tuossa kuutiossa on. Ja sitten näissä Speedcubeissa on tosiaan hyvin erilaisia näitä säätömekanismeja, että näissä kaikissa moijun kuutioissa on tää hyvin perinteinen, eli ruuvi ja sitten tuo jouseen paineen säätö tuossa ympärillä. Ja sen lisäksi näissä vähän kalliimmissa on kaiken maailman magneettien säätöä ja muuta. Eli esimerkiksi tässä tuolta kulmapalasesta pääsee pyörittämään tuollaista rullaa, joka säätää sitten noiden magneettien vahvuutta. Ja tässä on vielä esimerkkinä Daijan merkkisen kuution säätömekanismi, eli tää on taas sitten ihan täysin erinäköinen kuin näissä moijun kuutioissa, mutta ei lähdetä näihin paneutumaan sen enempää, koska joka merkillä on hieman omanlaiset säätömekanismit ja se voisi olla ihan kokonaan toinen video. Ja pienenä yhteenvetona tähän loppuun vielä, niin periaatteessa mun mielestä ei ainakaan pitäisi olla mitään syytä ostaa tämmöistä 20 Rubix Brandia 10 euron Speedcuben yli. Ja tosiaan, varsinkin jos olette ekaa Rubikin kuutiota hankkimassa, niin te säästätte vaan rahaa sillä, että te ostatte suoraan tämmöisen puolet halvemman kuution, mikä on 10 kertaa parempi kuin tämmöinen 20 Rubix Brandi. Mutta ei mitään pitemmittä puheitta. Kiitos kun katsoitte videon. Ja tosiaan linkki tähän RS3M 2020 kuutioon löytyy videon kuvauksesta.